Ui saatana, se oli liukas. Aamulla varhaan, kun sää on... Ei oo parhaa. Aste pakkasta ja jääkö mulle jouset yli? Enkä minä niitä muistanut laskea. Eihän minä oon laskenut. Näistä on hottentotti. Aste 2 pakkasta ja vettä sattaa. Nyt se näyttää jämäkältä. Jämäkältä. Suuren suosio saaneet hämärävideot jatkuu. Kuin mahdolta nousee pätki. Soppiikohan tähän, pakkahan tähän on soppi. Vielä tuli yksi paikka lisää siihen minun purkupaikka lisää tuohon listaan. Tuli Överkaaliksen lämpövoimalla. Piti tänne tuoda. Tulokuorma otin tuolta meidän terminaalista. Mä oon juonettu jo vissiin 2 vuotta sitten, kun ne ajettiin sinne pinnaan nämä koivut. Ja niille ei oikein löytynyt osoa. Minusta mikä siinä oli oikein sillä, että niitä ei saanut vietyä mihinkään, en muista. Niin oli jääneet, vaan ne oli vaan ehtineet parempaa käyttää näille koivulle, nyt tuon tänne lämpövoimalalle sitten. Joo, näitä tosiaan ajeltiin silloin. Olisiko tuossa talvi ollut? Ajeltiin tulokuormina siihen terminaaliin tuohon matarenkiin näitä koivuja. Niin nyt tuo tähän lämpövoimalalle. Nämä ei kyllä kun tuhahtaa vaan kun kattila on lyövillä. No, parempia ne siellä kun on nyt mitä märkenee pinna. Lähtee tuosta viemärilinjatyömaalta hakemaan Minä en oikeastaan tiedä itse asiassa, mitä minä sieltä otan tai katson, mitä siellä on. Ja yksi auto on nyt lastaamassa. Ja... Yksi auto on lastaamassa ja minä käyn, pitää käydä yhden maanomistajalle siitä viemässä koivuja yksi nippu. Pääsee polttopuntekkoon. Niin, sitten kahto mitä siellä on. Melko varmaan 6 tukkia pitää ottaa sieltä, ei sillä oikein muuta vaihtiksia oo. Tämäkin on melko täynnä, tämä terminaali tänne, tännekään ei tarvi kyllä hirveästi ajella. Jos ei kelit ala jäähty. Niin tuo kollega tuossa soitteli aamulla, niin sanoi, meinotteli, että lupasi lämpimiä. Pää ensi viikolla mukaan 10 astetta lämmintä. En tiedä sitten. Niin ihan vähän tälleen niin kunnolla ohi tähän, että saapi koko
koko vittu voille urkkia näitä, niin saapi tuota tasalleen tämä. Oho. Tää ois pikkulauantai aamuja. Kohta on taas perjantai onneksi. Vähän toivon toisaalta, että jos tuota oikein huono keli, niin saas kotona löhöitä ja jos pleikkaria pelaas pitkästä aikaa. Ei oo tullut Farming Simulatoria pelattua, herra, ei varmaan puoleen vuotta. Viime keväänä taas jo vähän aikaa pelaa. Se on myös semmonen, että kun siitä alat pelaamaan, niin siihen menee sitten, se saattaa 2 viikkoa mennä, että sitä pitää joka päivä pelata vähän aikaa. Sitten se taas unohtuu muutamaksi kuukaudeksi. Siinä kyllä ajaa saapi kulumaan, kun pääsee jutun juonesta kiinni. Ihan mukavaa touhua siinä. Riittäis vaan hermot alkaa ne nollatilanteesta rakentamaan sitä maatilaa hommaa siihen, että niillä paskolla vehkeillä yrittää touhuta ja kasvattaa, vaan kun se tulee aina se huijaushomma laitettua siihen, että se tekee sitä rahaa itsestään siihen. Siinä ei niinku miljoonalla, no miljoona siinä pitää niinku rahaa olla, että jos meinaat vähän alkaa touhua. Oho. Joka ei ole tietoinen siitä rahahuijaushommasta, niin pitää ensin ostaa maata itselle siitä ja sitten painaa siitä, niin mulla pleikkari nelonen on, niin pitää kyllä painaa siitä. Eikö pitää kyllä painaa L1 ja tuo starttinappu, mikä nappi se pitää painaa, että se tulee se valikko siihen alas, mistä tuota pystyy niitä halleja ja siiloja ja sun muita ostelemaan, niin siellä on se governmentti kyltti on, siellä on 2 niitä kylttiä, niin toisella tulee vähempi rahaa kuukaudessa ja toisella tulee enempi sitten. Mulla se kerran unohtui ottaa se kyltti pois, niin pellailin vaan menemään, niin sitähän oli yhtäkkiä paljonko sitä on. Taisi olla 160 miljoonaa rahaa siellä, niin se loppui vähän se mielenkiinto siihen. Simulaattori, joo. Pitäis tietokoneelle ladata sen, kun siihen tietokoneelle minun mielestä saavi paremmat joustikin, että pystyis mehtäkoneeltakin ajamaan paremmin siinä. Se on vähän tuolla pleikkariohjaimella, niin vähän semmoista värkkäämistä. Lastaushommat, ajoako motolla tätä niinkin tekee. Rauhoittuu, kun et osa jee yhtä. Ei, melko sakkeasti tullut. Pitääkö se jättää vähän tuonne niinkö
taakse tuo nippu, kun se on tuolla mulla tuo koloo, niin ei tarvi tuota yletintä vejellä sisään ja ulos vejellä ja työnnellä. Aina kartut painan mitta, niin näitä tohtii sopuomi suoranakin urkki. No saan näitä 36 tonnia, tästä tuli niinku kuorman painoksi melkein 25. Se on kyllä aika lailla se piti paikkansa. Kärry paino 32 tonnia, niin sehän on tuohon niin 32 ja 32 ja 400 on niin vaakan mukaan ollut kärryn paino. Aakalalla pitää kutinsa. Semmosia karttuja, että näitä ei hirveästi kestä painella ja puristella ja käännellä ja väännellä. On sitä kuule pikkusen pätkiä sen jälkeen tuota. Näyttääkö mulla tämä minnekin, että mä kamera loen. Vieläkö tää yltää tuonne, kun siellä on vielä koloa tuolla. Lähteekö ne pyörimään sinne, kun pyörihän ne sinne. Toisen pään saa laadittua sinne kuoppaan. Tätä on vähän enempi päästä kiinni. No eipä se tullut kyllä hirveän päästä. Tottunut ottamaan keskeltä kiinni, niin siitä ei malta luopua sitten siitä periaatteesta. No, nostellaan siihen mitä tuohon, että se vähän korkeammaksi tulee yksi kohta tästä pinoa. Näytin miksi tänne olisi nämä matalat pinot tehty. Kettingit piti ottaa jo tuolla tietä, otin tuolla tiellä jo pois. Tuli tähän, että voi jumalauta, mikä lervakko on tämä kenttä täällä. No, joko se, ei kun tuo seuraava tarttu kiinni. Tippuuko se sitten? Tippuuhan se. Meneekö rapsakan kuulonen oli? Oli kuule autossa puoli nippua, että jää vitu. Sille tilaa tuu. No, irtoan nyt. Nyt tuli mulle se oma paita sieltä, tilasin sieltä omien sivujen kautta. Tää tuli saapumisilmoitus tuli, mutta kun ei tullut mitään lähetyskoodia ja että mistä se haetaan. Minä tiedän miksi se UPS se toimittaa kuitenkin sen. Minä tiedän miksi se ei nyt ilmoittanut sitä. Kaasi tuli tuonne matkahuoltoon, niin kuin tuli viimeksikin se paketti sinne. Laita minä sähköpostia, että mikä se on. Onko se vain joku bugi vai tuliko se liian aikaista se ilmoitus, että se on vasta tullut niin kuin maahan se
paeta, että se ei ole vielä sillä niin UPS:n kuljetuksessa se paeta. Se saattaa olla niinkin. Laitan minä viestiä sinne, että kun ei ole mitään tuota pakettikohotunnusta olemassa. Tää se, joka te, mistä se paitavirmahan se niin järjestää sen kuljetuksen. Mulla ei ole itsellä siihen niin mitään osaa eikä arpaa siihen. Siihen hommeliin. Oho, laitetaan tuosta tuohon. Olipa ossa tolovanno. No. Ottakaa se jäävi joku roikkumaan. Minähän ne loput koivut meinataan mahuuttaa, kun ei tänne enää sovi. Varmaan on vielä 10 kuormaa näitä koivuja. Oh, tätä ei oo minun tuota öitä valaava tuota se asia. Kylläpä taas masentavan kelin tekijä. Eilen oli niin kommea keli. Hyi kaikkinensa. Otetaanpa sen sieltä. No tolovat saavi ollakin tuolla. Jaa, eikö hetkinen, eipä saakkaan, kun nehän annu. Liukutangot tuolla vetäen ettei ja työnnytään sitten vähän taaksepäin. Mulla tarvii mennä tuohon 4 kilometrin päähän ehkä. Pärjäävät vallan mainiosti tuolle. Tää tässä on vähän tökkiä noita törsteitä pois. Eivät leviä tuhun kylän raitille. Tämä se onko näitä aijaa, näitä kuivia korppuja. No, mikä sitä pitääkin. Niitä on joka paikka sitten tänne.
täynnä näitä pätkiä tän. Vähän katella, että ne ei tipu tuonne tuon tien varten. Kato, kun jäässä oli. Niilläkin oli pätkä. Pekka ja pätkä. Otetaan mä vielä tuosta apuvangomaan. Ja täällä on. No niin. Puhukaapa nyt. Puhukaapa nyt, joo. Oh boy. Ja girls. Nyt ollaan päivänvalossa liikenteessä. Puhelinliikennettä tuossa niin voimakkaasti, niin ei tota koko kuormantekkaa ole tuota päässyt kuvailemaan. Torstaakin puolta päivää alkaa lähestymään. Kypää ja 42 minuuttia siihen päälle on tuota kelloja. Petäjätukkeja on kyyvissä tuonne Seeskarren. Aamulla kävin tuota viemärilinjalta hakemassa tuota sekalaisen seurakunnan kyyttiin. Kävin 1,5 nippua oli havua ja havukuittua ja 1,5 nippua tuota koivuja ja puri sitten tuohon Kaaliksin lämpövoimalalle nuo koivut ja sen 1,5 nippua vei sitten massatehtaalle Kaasporiin. Tulin tähän sitten Kaaliksin pohjoispuolelle muutaman kilometrin, niin kävin tuosta Mäntytukkia hakemassa Seeskaröihin. Sitten en tiedä. Mitä teen. Seitsemän on lämmintä Hyvinkin on alakosyksyinen keli on kyllä. Ei oo kylmä eikä oo lämmin. Mutta kosteata on. Vähän ripottelee vettä aina välille. Ei se nyt aamulla se vähän tihkutteli, kun minä siellä keräilin niitä. Oi. Kauhean kun revitit eri pari leuat, kun ei pysy yhdessä. Viemärilinjalla kokkoilinita, niin se silloin vähän semmoista tuhnua sateeli. Beveli soikko. Mä luulen, että 2 miljoonaa katselukertaa alkaa tulla täytteen. Tota on varmaan jo tullutkin täytteen, kunhan minä tämä on julukassun. Niin nöyrimmät kiitokset, kun olette viittinyt kahtoa näitä kohelluksia. Videon tekohetkellä oli 5,5 tonnia oli vaille 2 miljoonasta katselukerrasta, niin mä luulen, että se on tosiaan jo täyttynyt tämän videon ulostulon aikaa. Ja tänään menen hakemaan tuolta matkahuollosta niin verkkokaupasta tilaama paija. Minä en tiedä mikähän siinä oli. Jännä homma. Se on oikein se asiakaspalveluka ei tiennyt, että mistä johtui. Minähän sieltä on tilannut
monellako tuhannella eurolla minä sieltä olen tilannut niitä kamppeita kaikkia nyt tässä tämän viimeisen puolen vuoden aikana, niin, tai muutaman kuukauden aikana, niin se on jännä, sieltä tuli niinku ihan normaali saapumisilmoitus, tuli ne pakettitunnukset sun muut ja sitten kun se on kotiin toimituksella, se meni se edellisin iso tilaus silloin, niin sehän en ollut kotona silloin, niin nämä veivät tuonne puskuutsille sen, eli matkahuoltoon sen paketin, niin se ilmoitettiin ihan osoite, että mistä se löytyy, kun se on UPS, on niin kuin, joka täällä ainakin toimittaa sen paketin. Niin kuin UPS toimi Ruotsiin asti ja sitten tuo lastbilista asuu, niin semmoinen, se on tavallaan niin kuin kaukokiitoa vastaava, niin se sitten kotitoimituksen tekee, niin no se oli nytteihin mennyt sinne matkahuoltoon se paketti. Mutta ei ollut niinku mitään tietoja, ei pakettitunnuksia eikä osoitetta, että missä se on. Niin onneksi on omaan kylän äijä. Ja kun minä sinne viimeksikin laitoin silloin sähköpostia, kun se sinne matkahuoltoon meni se iso paketti, niin että laittaa sen piiloon, kun sitä ei pysty, onko se puoleen päivään asti, kun siellä on pakettien luovutus tuolla. Siellä matkahuollossa, niin se laittoi nyt se äijä sieltä matkahuollosta sähköposti, että sinun paketti on tullut tänne, että voitte käydä noutamassa sen sieltä, niin minä vastailin, että laita sinne, niin minä käyn hakkeen iltapäivällä, kunhan tuun töistä. Se, että hän hoitaa sen. Niin. Oli kyllä erikoinen, että ei tullut tosiaan niitä lähetystunnuksia ja osoitetta, mutta osoitetta, että mihin se on mennyt se paketti. Oli ja mulla sillan tieto siitä, että se menee sinne puskuutsille itellä, mutta kun ei ole niissä sähköposteissa, ei ollut ilmoitusta, että se on sinne mennyt, että minä en tiedä, miten se Suomessa sitten, se varmaan UPS se toimittaa sen Suomeen, ja minä en tiedä, kuka se UPS:llä on sitten Suomen päässä se yhteistyökumppani, joka sitten tekee sen toimituksen perille asti. Niin. Vaan ne on tosiaan sitten niin, jos on epäselvyyttä, niin ottaa sinne yhteyttä sinne sähköpostilta varmaan tulee, niin sinne Spreadshirtille on yhteydessä sinne asiakaspalaivalle, että mulla ei ole niin kuin mitään tehdä sille. Minä en ole millään lailla niin kuin tekemisissä koko puljun kanssa. Ja minä tuossa nyt yritän viikonlopun aikana niin saada lisää, jotta tekstejä sinne, että pystyy niin kamppeisiin vähän muokkaamaan semmoisia lisätekstejä. Se joku kirjoitti kommentin siitä, minä niin kuin, on mulla ollut se itselläkin mielessä, että siihen ei ottaa lisätekstejä, vaikka ei oikein tiedä mitä siihen laittaa, vaan pitää laittaa näitä jotain letkautuksia, mitä aina tässä tulee päästeltyä. Niin pystyy semmoisena pikkutekstinä vaikka siihen kanavan nimeen alle laittamaan justiinsa näitä pöllikulussa ja sun muuta, niin minä yritin sinne laittaa QR-koodia, mutta se minä tiedän, miksi ne ei sitä hyväksynyt. Pitää yrittää nyt, oliko se mulla se tiedosto vääränlainen, niin saas makia, kun selkään QR-koodin, niin laittaisin, sehän joku saattaa selän takana siinä, niin puhelimella näpätä uteliaisuuttaan kuvaa siitä QR-koodista, niin se menee kanavan sivuille sitten. Se linkki, kun ottaa kuvaa siitä. Semmonen on mulla tarkoitus saada, että se ei minä yhden kerran olla
kokeillut ja se ei mennyt läpi sen. QR-koodi, en tiedä minkä takia. Pojilla täällä on urakka hommat, minne ne on? Varmaan ainakin tallo, rakentaisiko siellä joku tuolla kauhalla kantavat tuolla pyöräkonnella. Näkyy se ollut tuo hiekkaa oleva. Se on ollut tuo hiekkaa, eli kaaha. Se onko ne joku rakennustyömaa tuossa sitten, että ne vei pohjalle. Tää joku varaston rakennus saattaa tietenkin olla. Tai joku pihaan tekoi. Täällä sitä vissiin saa pyöräkonneella noin vaan kuljetella, että saapihan sitä missä vain tietenkin, mutta täällä kun sitä kuitenkin ajetaan verollisella aineella koko ajan, niin sitä saa ilmeisesti kuskata tuossa pyöräkonneen kaahassa tavaraa. Näkyy aika yleistä olevan se, että ne... Ui saatana, mikä tyttö oli. Mikä se oli se rekisteri tuossa autossa? Kahto tievot, että kuka hän oli. Niin, aika yleistä on se, että ne kulettaa kauhassa tavaraa pyöräkonneilla. No tää on tuota piharakentaja, tuolla etelässä varsinkin oli. No on täällä sitten se Kaaliksissa aina välillä näkyy. Niin... Kerkesin pysähtyä. Minä, että minä kerkeän ennen tuota. Tulee niin hittaasti. Niin Kaaliksissakin on näkynyt tuota... Piharakennus firmossa tuossa, mitkä tekee pihahommia, niin pyöräkonneen kaahassa semmosia pikkusia kaivinkonneita on. Kumitela kaivinkonneita. Tuolla etelässä se on enemmänkin sääntö kuin poikkeus, että ne mennään viipottaa, että niillä on. Kauhassa se pikkunen telakaivuri ja... Joo, se oli manuaali. Ja sitten kärry on vielä perässä. Semmonen pikku yksakselinen kärry on siinä pyöräkonneen perässä, niin pystyy maatahin ajamaan vähän sen sille. Tukit on kipaattu ja kohta on uutta jousilla. Käydään vielä yksi keikka hakemassa. Joo, tulepahan täyspäivä. Ei kehtaa ihan... Mitähän se on yhden aikakello? Niin. Vielä kotiin lähtö. Joku 8 tuntia vasta tää. Missä täällä kääntyi se tie? Taisi tämän jälkeen lähti. Oliko se tämän kurvin jälkeen tuota myötä? Ei se vissiin ole. Ei jaksa karttaa laittaa päälle. Kyllä mä kiiltää komiasti tuosta märästä tienpinnasta. Melko rauhallinen liikenne katsossa tässä kylätiellä, kun minä olen ollut kaksi tuntia ollut reilu pois, niin ei yhtä autoa on mennyt tässä. No, minun jäljet näkyy vielä tuossa. Autoarmias, jos tässä olisi pinoja tämän tien varressa, niin olisi sitä liikennettä. Se koko Kaaliksi autokanta niin olisi tässä tämän tien varressa liikenteessä. Se on niinku ihan seikka soletti. Nyt se tulee tämä mikä jahtikämppä tässä näkyy tuon katon kulman. Eikö on sitä yksi auto näkyy mennyt? Yksi auto on mennyt. Peruuko niin silmiin häkkit? No.
silviisi ja tolviisi ja tälviisi. Jospa se vähän aikaa pysyisi tuo aurinko semmoisella kantilla, että se ei silmiin häikisi kovin paljon. Paitsi kun kuormaa, autokuormaa teen, niin silloin se paistaa varmaan silmiin, kun minä tuosta nyt käännyn kohta. Oikealle. Siinä tuossa päätien varressa ei puita, mutta se tuossa on linkutuskääntöpaikka, niin se on tyhjennettävä tämä oikea haara ensimmäisenä, kun siinä ei saa No jos puolikas nippu autossa on, niin pystys kääntämään, mutta tässä on kuitenkin, että tässä päätiellä mennään sitä iso varasto tuossa, mikä oli, niin siitä vähän ohi ajia, niin siellä tulee iso riste, saapi tai se on enempi semmonen Y-haara mallinen oikein leveä, niin siinä saapi vaikka täydellä kuormalla ympäri. Niin, se on helpompi näin tehdä, että sivusta ottaa vähemmäksi ja käy päätiltä täyttämässä. Päätiltä minä nyt tekin täältä äskeisen kuormaa, vaan minä kävin vaan siitä risteyksestä justiinsa, missä vaikka tää vielä kääntää, niin siitä kävi vasemmalla haaralla, siellä oli reilu nippu. Nippu oli niitä tukkeja, niin kävin ne pohjalle sieltä hakkeen, ja sitten täytin tuolla näkyihin tuolla Vesakon takana näkyypi. Minä kävin jo yhden sakkoringin täällä ajamassa, kun minä väärin muistin, miten se kaveri sanoi, että pitää kääntyä oikealle, niin siellä on se mäessä ne reilu nippu niitä tukkeja. Vai ei se ollut, kun oli vasemmalle kääntyä mäessä. Minä muistelin, kun se sanoi, että näkyy tuo hirvitorni tuossa, niin tai se mikään hirvikämpä, niin että siitä kääntyä oikealle, niin mulla jää sitten mieleen täälläkin, kun mehtään tuli, että se pitää täälläkin oikealle kääntyä, vai ei se tarvitse. Minä tähän tuli ja haluan näitä pinoja näkemään, niin. Minä sanoin puhelimessa kaverille, että eihän nyt ole vähän tasaisella nämä puut täällä. Sitä niin on siellä oikealla haaralla, mutta ei vasemmalla ole. Siinä on reilu kuoru. Tuossakin olisi tuommoinen pakottava tarve, jos olisi linkuttaa ympäri, niin tuossa saisi juuri ympäri, mutta täällä oli täällä eessäpää, oli vähän tilaavempi, väljempi paikka. Jäyvä täältä. Rapareikä oli siinä, rouvareikä oli siinä, varo rouvareikki. Ei haittaa, vaikka olisi vähän routta. Täytyy kyllä panna ristikkolukkoa vähän päälle. Tässä on nyt hyvästi on tilaa tässä. Tällä on vain tuo. Vettää tälleen vaan niin pitkälle, että se tulee tuo kääntöpöytä tuolta tuohon keskelle laania ja sitten linkkuu vaan lähtee kääntämään. Noin ja siellä se menee. Ei liian linkkuu kuitenkaan, että se etu. Vahingossakaan pääset tuo nosturihyttä ottamaan toloppaan kiinni. Se saattaa olla jossain äkkipaikassa, kun oikein tiukassa paikassa. Niin se saattaa ottaa toloppaan kiinni. En tiedä, ottaako tässä, kun niin harvassa on noita toloppia. En ole kahtonut, että kuillikin se menne. Ja talvellahan se, jos sinä liian niin linkkuun käännät sen, että se on
pusket, niin siinä on sitten vaara se, että varsinkin jos vähän kallella on vielä, kun lähdet eteenpäin vetämään, niin se ei lähdekään oikeamman se kärry. Se lähtee koko kärry tulee ja se tulee auton kylkeä vasten sitten. Sitten siinä ei tuota... Ei oikeastaan, ei kellään varmaan naurata siinä tilanteessa. Ei oo käynyt vielä sillä, mutta on ollut niinku aluillaan jo se tilanne, mutta on. On topannut, mutta ei siinä semmonesti niin auttais kärryjarru on niin tuota, liikkeelle lähtiessä niin nykäisee vähän kärryjarrulla, että se tuota, pitää kärryä sutissa, niin se saattaa olla, että se siitä oikki. Siinähän niitä on männyn tukkeja. Otetaan tältä vähän niinku ylärinteen puolelta. Ei tarvi varoa tuota, että se lähti pyörimään tuo pino. On mahtavassa siivossa vehket. Pikkusen on kosteita nuo soraatien pinnat, niin. Melko hyvin tuntuu irtoavan tuo kaahoita, minkä näkee. Ei tarvi näillä kellellä niin isoja pesuja haaveilla. Enimpiä voi tuohon turrauttaa pois. Näyttelypesua ei tarvi alkaa tekemään. Kylläpä komiasti paistaa aurinko vasta. Voi jummi jammi. Oho. Vaaka piti melko lailla paikka. Annapa muisti. Eikä ku tuus. Kuorma on tässä enemmän kuin kuorma. Mistäpä nämä on tehty nämä pinot? Aika tässä on. Näytti niinkö sen tieltä päin purettu, vaikka tässä koneella on juuri ajettu. Panna vaan avupankon päälle tuohon, että sopiva painopiste sinne. Tuliko ne joku auto? Eikö se tolopan nokka vaan näytti niinkö auton katto ollut se. On kyllä komia keli, ei voi moittia. 8-9 astetta, mitä se tuossa vaihteli. No. Tää se hyppyttää ja rymyää ja remuu. Tässä perkeleen numerot on. Voi tullut käyttöä kahtomassa tuolta. On ne tästä kuitenkin ajannettu. Oliko ne 6 tukkia, kun oli tästä käännyt hakemassa. Tuolla oli kääntöpaikalla, oli puita, vaan niissä ei ollut tuolla vasemmalla haaralla niin ollut mitään merkintöjä. Ne piti kuulemma niin jättääkin sinne. Mä en tiedä mikä oli kohtalo. Eikä on täällä numero, nyt tuli yksi. Voimme huokaista.
Ei sitä kyllä paljon näe mitään. Mennään vittää kaveppiru. Monesta paikkaa lähetyksiä hakemassa on tullut niin mahdoton puketteja ja paketteja. Tuli mikrofonikin nyt se. Tai se tuli ihan eilettää, mutta en ollut tietenkään kotona, kun töissä olin. Niin, se oli... Sitä eilettää ei pystynyt. Ei, tuli se ilmoitus, että se on tuota, viety tuonne IKA sinne PostNordin toimipisteeseen. Se paketti vasta ei pystynyt hakemaan, vasta kun ne luki, että seuraavana arkipäivänä kello 16 jälkeen pystyy hakemaan, vaan se tuli tuossa tunti sitten, kun se tuli se ilmoitus, että se on valmiina se paketti siellä. Alaan tulla hakemaan. Illalla rupesin kahtelin, mä Yle Areenaa selasin siinä valikoita läpi, niin sattui silmään näitä ulkolinjaa. Aika hyviä dokumenttiosia ne ohjelmia siinä ulkolinjassa. Mä en joskus ennenkin on kahtonut, vaan nyt helppo kun pystyy televisiosta suoraan kahtamaan, kun mulla on tuo VPN siihen. Ostin sen VPN, no NordVPN, niin pystyy tuota kahtamaan. Kahtomaan tuota noita Yle ohjelmia, kun se ei muuten mä kahtoon niitä ennen, niin siinä oli tästä Ukrainan hommasta asekaupasta, niin melko paljon nostanut hintoja aseteollisuudelta niin tuolla, varsinkin ketkä on niin joppareina noita valittaa aseita. Nehän oli noussut kuin mahoton ne hinnat niissä. Panssarivaunuja oliko se brittiäijä, niin... Niin. Sanoiko se, että 12 000 punnalla, kun se oli ostanut jonkun tuota panssarivaunun ja se, että hän on myynyt niitä 75 000. Onhan se tietyllä tavalla niin vääryys tuommoinen. Aletaan sitten tuota kauheita hintoja perimään, kun toisilla hätää on käsissä. No. Sitten siinä oli niitä putlerin propaganda-äijä oli se yksi. Onko se yksi maailman tunnetuimpia asevälittäjiä, mikähän potiini se oli se äijän nimi. Sillä oli kovat puheet. Se sanoi heti suoraan. Jos tuota heidän maa on uhattuna, niin me käytetään semmosia tuota vehkeitä vastauksena, että ikinä nähneet semmoista. On se sairasta sakki. Voi herranen ahja. Hyi kaikki, minkälaisia ihmisiä niitä on. Ihmiset on kuin köyhiä kuin kirkon rotaat ja ei kuin miljardeja lyö päivässä perkele sotateollisuutta. Ei ne mitään tolokkua on. Oh, vai että on lusikalla, eikö tuolla kaahalla vaatias lusikalla on annettu.
ajeta nyt tällä lämää isommin. Ei venyt tuurin vaan. Tuurin vaihtokello alkaa olla kuitenkin sen verran paljon. Kauemmin yövuoroonkin lähtevää ihmisten aikaa. Tietenkin voisi sitä itse lähteä aamulla aikaista, vaan en perkele kyllä ennen keskellä yötä ala heräämään, vaikka olisi mikään tilaa. Irroitappas sieltä. Pikkusen kuuluu aivan liukupallossa, niin sorapölyä tuolla, kun kuuluukin sen saakelimmainen narskutus tuolta. Tai kun vettää sisään, niin kuulee oikein, kun se rautaa vasten hierautuu tuolla puomia vasten. Tänne, kun ei oikein tuonne passa. Anna vaan nuo tuonne reunaan. Saattaisivat soppia sinne vierekkäin. No. Huomenna perstaakin perjantai. Kehitellä joku nätti lyhyt keikka, että on joku puolitapäivä himas. Tätä perjantaina täyttä tuuria ennen. Se emekki. Ihmeeli. No tuota vähän taimaskin jäi, niin ei ala keikko, mutta tuosta ei kestä ottaa, se joutuu sitten ristirankkelin nostelemaan. Urkkimalla etunippuun, niin se ei ole oikein mukava hommeli, niin semmoinen. Veskarissa oli nätti käyvä, ei ketään ollut siellä. Yksi auto tuli nelostila vastaan. Sai tuota purkupaikalla pitää ruokatau. Ihan rauhassa sai puoli tuntia syyä murehtia siitä. Ei se ollutkaan oikeinpäin. Minä katon väärin katon, että siinä on tyhjä on taaksepäin, vai eipä ollutkaan. Hämäsi rietas meikäläistä. Tuo pitää kääntää, mitä toisin pääsee. Jäävi niin hölmön näköisesti, kun takalaite jäävi alemmas. Otetaan mä tuolta. Tuolta semmosia tasottelupuita jo tähän alkaa olla tonne ja takaa rautaa alla, että tuota
alkaa torian päällypuita jo kahtelemaan siihen sopii. Mennäänkö nämä liian paksuksi? Menikö? Oliko liian paksu? Ei, se oli just tuonne reunaan vielä semmonen tuommoinen. Mennäänkö sen kaksi rinnakkain, jos laittaa tuota? Pitääkö se takatyminen olla? Pitää, niin sehän menee justiinsa sitten. Sehän menee just, nuun. No se onko tehty? Oho! Niin, se tarttu nyttenkin. Heti alakukliimaksissa irtasi kourasta. Katsotaan, saanko minä pelastettua sitä, jos minä vien vähän tuonne eteenpäin. Tuliko sitä niin paljon ulos, että se onnistui. Katoa, niin se on leu, eikä lähti irti. Panna vaan vielä tuosta nuo niin kuin pitääkin, niin ei kiinnitä kenenkään huomio siihen. Tuo on vähän liian takaa. Otetaan sitä vähän lähemmäs. Noin. Oho, täällä on pohjapuita enemmän kuin pinossa on puita. Alakutekijäksi, niin ei jännu pohjapuut tuonne oija. No, mikä siellä on, kun se ei ota tuota alempaa puuta, alinta puuta tuota matkaa. Nipistyksiin tuo yksi tukki sinne. No. No etutyviä sinä välillä, niin se vähän tasottu tuo meininki. Meihemit tasottu. Katsopa, ei onnistu, meni tuolla tuo. Jaa, nyt se tippu sen näkyy tuonne. Saapi toloppaa vasten esiin. Mitenpä ne asettu tuonne nuo alemmat puut? Noin ja tuosta tuon
nostetaan ihan ilmaa, että se ei vähän väännä tuota loppupuuta tuota. Nykypolttoaineen hinnalla ne ei vaijata kourallisia alet nostelee. Oho. Miten ne tolleenkään? Miksi se tuo nyt? Nyt se meni niin kuin nostelinkin. Saanko me, että saadaan me tästä näitä pohjapuitakin poosti. Joskus kun ei otta hankintoja kerännyt tuota Suomessa silloin, äijät ajanut jollain kelekalla tai jollain millä ne ottanut tuolle pitkittäin laittanut ojan viereen, tien viereen noita puita. Voi helvetti, se tuntuu kuule niin ouvolta alkaa lastaamaan niitä, kun pitää tuota autosuuntaisesti ottaa tuosta tien laijasta. Näitä jonkun kourallisen kun nosti aina, niin sitten niin pääsi juonesta kiinni. Sarttuuko ne piru kuitenkin jäi tuota. Tämä tuo alempikin tuolta niin Ortninkki. Noin. No siitä kun on jytikkä matka, niin saadaan hyvät kuutiot kuorumaan. Tai se minun mulla, kun tonneillahan minä tämän puraan tuonne. Mutta jos sattuu lipsahtamaan liikaa painoa, niin saapii tuota laittaa kuutiolla. Vieläkö siihen 3 tonnia pitää laittaa. Onnistuiko ottaa täältä mahdollisimman vähäksi sinne pohjalliset. Tuo tuonne kiilaksi. Ja eikö se pysynyt kässä? Eikö se pysynyt kässä? Ei, nyt se siitä isommin purkaa. Niin matala tuo pino. Ja vaikka purkaa tuon, niin purkaa. Vai ei pohjapuita jää tuonne vaan. Nyt asia saatiin tyvijynkky tuohon vierelle, niin menee nyt sinne loppaan vasta. Saadaan pysymään tuon laitapuut. Noin. Valiokunnan pitää saa 900. Olisiko siinä? Ei ihan. Sekin on väärin päin kouralli. Käännetään toisin päin. Pannaan vaan saman verran vaakalla kuin äskettäin. Noin. 200 kiloa vielä, niin se sitten voisi riittää.
Olisiko tuolla tuossa tarpeeksi paikka? Ei, tämmöinen aika lyhyt. Totta toinen kaveriksi. Talvessa, että nyt meni siihen pikkusen liikkaa. Melkein olisi tuo yksi puu riitte. No, mutta se osaa puilleen samaan verran, niin katsotaan, mitinkö se paikkaa. Tai tuleeko se saa samaa painoa. 74 ja 200, kun se oli äskettäin. Lähtisikö nämä täältä niin yhdellä nypäisyllä tuota? Pois. No, nyt se mahto sotku tulla, ois antaa olla mene. Ei, saatana. Ei, niin se on noin saakelin kauhea tuo penkka tuolla ojan takana. Siksi joo, ei ois, no, loittu. Oh, nyt siitä joutuu vähän niinkö väkisin ottamaan. Silleen ja viisiin, joo. Ei muuta kuin seiskaroa kohti, 61 kilometriä. Niin ollaan aika lähellä, ollaan sahaa sille. Ei sattunut sorminappu. Hakkelemaan nyt. Eikö niin, että tänne käyn? Löysät vetämässä. Vähän keskemmän. Piru kun ne kuivuun. Jättinkin tehty. Tuntuu niinkö liimautuu tuohon puikkariin kiinni. No. No. Ne vaan alkaa tuuleskentelemaan. Totta sen jonkun kauhean vesisatteen tästä kehittelin. Tuntuu henki. Tuollahan joku juurakko. Juurakko tärsyttää. Olisiko tuo kuiva, että se... Käsivoimilla siitä... Katke oli ihan se. Palautetaan vaan parlokkin muotoa, eikö mikä se nämä olikaan. Nimeltä ei ne parlokkeja ollu. Eikä Grefiksejä, eikä mitään ne on. Alkaa niin vaivaa, mullekin käytävä kahto. Autossa ne kuitenkin on parlokit, kun ne on otettu tuota SLP:tä muistaakseni. Mikä se Istoflexi? Joo, Istoflexi. Oh!
Siitä mistä lähet. Taukoa ei tarvinnut pitää kyllä. Vittu, menikö se puoli tuntia? Noinko sitä ohjaas? Noniin, nyt te on. Aviseerinkin tehetin. Kärry näyttää painavan just sen, mitä vaakakin näyttää. Tää siis nosturin vaaka näytti. Siihen jäi nyt nippu. Ja sitten tuolla on siinä ainakin kaksi kuormaa, täyttä kuormaa tuolla. On tämä tiekin sen näköinen, että kun tätä hiipimällä kulet, niin se tarttuu tolopan nokkaan asti tuo lerva. Se on melekosta jankkia tuo, kun se on pahimmolle. Tämä on tässä nyt tämän vähän mutta enempi märkkä, että tämä on kyllä tuolla niin tuo kylätiehin, niin kun se on paikka on semmonen niin kostea pinnasta, niin se on juuri, että se irtoaa siitä tiestä se lerva, niin se on lujassa, kun se tarttuu tuonne runkoon ja tuon. Ja sitten se jää tuon runkolappeen päälle kans. Saanko sementtiä siinä? Betonia siis, anteeksi. Himskatti. Voi viheliäinen. Mikähän se kutittaa niin? Vieras aikko, vieras nainen aikko. Nykypäivänäkään ei enää vieraisiin naisiin uskolla sotkeutua, se on käräjän reissu eessä. Kyllähän se on nykyään mennyt tuohon peruun. Heti kun ne teki sen, kun mataltivat sitä kynnystä tehdä ilmoituksia noista riisilehmähommista, eli raiskaus, niin. Kylläpä alako laivareissulta niin tulla noita lehtilöppejä, että joku on taas pidätetty Tukholmassa epäiltynä. Mikä ennen on ollut normaalia. Pikku morkkiksessa tehdä pollari-ilmoitus. Tai jos huonot kyytit on saanut. Ei siinä mielessä, en yhtään vähättele, mutta niitähän tapahtuu oikeastikin, mutta se, että niitä tuli huomattavasti enempi julkisuutta ja sitten kaiken maailman tuommoisia juttuja. Semmosta se siitä. Siinä oli Honttaksen seksiterapiaosuus oli tähän jaksoon siinä. Ei kai siinä, minä lähden työnnättämään tuonne. Pikkusen heitti se tuohon. Vuoka. Ei paljon, mutta vähän. Jaha. Ne on stockmattingia ja siinä on minun lähetys ja on nosturi ja ei ulos vuokkaasti. Kuvituksella ei ole väliä ja stockmattingia. Siitä noin. Mitä se miettii oikein nyt? Miettii joo. Jaha.
Tää tyhjä vaaka käydään vielä ottaa. Tyhjä vaaka kuin tyhjä paino. Jack Harfelstolt. Olen jummartan. Kuittia en saa sitten, kun se tuota pitää käydä. Otapa nuotusta erilleen, niin saapin niitata ne sitten. Kiitoksia.